Huomenta ihmiset, tässä oltais taas aloittamassa uutta Pokemon-videoa. Ja taas aloitetaan Mr. Maimilla. Sehän pysyy siellä. Tää päivä on lähtenyt jo todella mallikkaasti mun Pokemonin merkeissä. Pakko näyttää. Mä sain tänään Ditton. Taistelin tän kanssa kauan ja mä arvasin, että on Ditto. Mä löysin paikan, missä oli 3 Pitkiit vierekkäin. Ja mä aloin tätä ottaa ensimmäisenä ja mä heitin mustalla pallolla ja arvakkaa, tuliko ulos. Heitin uuden mustan pallon ja tuli ulos. Et mä en enää halunnut käyttää mun mustia palloja. Mä heitin kurveballin sitten Great Ballilla ja tää pysyi siellä ja sieltä tuli Ditto. Sen jälkeen käytiin sitten vielä hakea yksi Skytseri taas. Mä ajattelin, että tän Ditton kanssa lähdetään teidän kanssa sitten kyllä valtailee saleja ja mennään vähän kokeilemaan, että minkälainen tää Ditto on salilla. Mä voisin poweruppaa tota noin, vaikkei tää mikä kauhean hyvä ookaan, mutta halutaan siitä pikkasen parempaa. Tähän on tosiaan eilen tullut toi uusi päivitys, elikkä pystyy mass transferaa Pokemoneen ja sitten ja nää powerup animaatiot on tosiaan sitten erilaiset. Ja mulla oli vielä sitten pari juttua, mitä mun piti teidän kanssa tässä ottaa, ennen kuin lähdetään tonne sitten metsästelemaan Pokemoneen ja kokeilemaan tota salin valtaamistolla. Mun piti toi Jigglypuffi evolvaa tästä Figglytuffiksi ja sitten otetaan vielä yksi Pokemoni tämän jälkeen. Ja toivotaan, että tulisi hyvää. Mä toivon 1300 plussaa tästä näin. Jos tulisi yli 1400, niin se olisi mun paras sitten. Ja saa kämmenet kipeänä rukoilla nyt 1400. 1285. Sillä on ihan hyvät iskut. Se oli ihan ok, ihan ok. Olisi voinut tietysti ihan pikkasen parempi olla, mutta ei aina voi toivoa liikoja. Tuossa. Mä saan tosiaan Vulpixin evolvattua, kun mä saan yhden tämmösen munasta. Ja sitten mä löysin vielä yhden villin, niin nyt mä oon näitä kändeet, mä pääsen tän evolvaan vihdosta viimein uuden. Täytyy toivoa, että tästäkin tulisi sitten hyvä Ninetalesi. Veikkaan, ettei kyllä tää mun vanhaa peittoa. Mutta on se kiva, että näitä on sitten 2. Melkein yhtä hyvä kuin se vanha. Voi olla, että on paremmat iskut, että saatiin ehkä parempi Ninetales sitten verrataas tuonne. Vähän eri iskut. En tiedä, onko tää sitten kuitenkin loppupeleissä parempi tää mun aikaisempi. Käydään tota vielä sitten poweruppailemassa pari kertaa. Ja nyt tosiaan näette sen uuden animaation sitten taas uudestaan siinä. Ja tästähän tuli jo aika kova, 1843. Ja pystytään aika paljon vielä sitten poweruppailemaan tätä, kunhan saadaan vaan Geodude-kändejä lisää. Ja tämä piti vielä näyttää. Katsokaa kändimäärää, 49. Tästä kun tää transferataan pois, niin mullahan on 50. Elikkä ollaan valmiita Gen 2 varten, milloin sitten ikinä tuleekaan. Täällä sitä nyt oltais sitten lähtemässä vähän Gymiä valtailemaan, missä on 3 Pokemonia. Mä lähden tuolla Ditolla nyt kokeilemaan ensimmäistä kertaa, että miten tää Ditto hoitaa tää homma. Mitä tässä tapahtuu? Teistä varmaan monet on kokeillut Dittoa salilla, mutta mä kokeilen nyt vasta ensimmäistä kertaa. Ja se näköjään jotenkin muokkautuu sitten tuon CP:itten mukaan ja sillä sitten. Ja koska tästä tuli 1100 CP:nen Skytseri. Ja sieltä nyt tuli meidän Gyarados jo. Ei toi Ditto oikein hyvä ollut. Mä halusin vielä kerran päästä kokeilemaan vähän jotain muuta vastaan sitten. Hakataan tää Skytseri tästä, niin me päästään sitten sen jälkeen Vaporeoniin vastaan ja katsotaan sitten kohta lisää. Niin mä haluan vielä päästä sitä Dittoa käyttää yhden kerran. Nyt lähdetään Ditol mäiskiin sitten ja saman tien pitää ottaa. Nyt pitää yrittää vähän väistellä ja katsoa, että jos me saatais toi tuolta alas. Muutu äkkiä, noin. Sitten me väistetään tosta kohta ja noin. Sitten me käytetään ulti, sitten me väistetään heti ja sitten me voitetaan tää kyllä tästä näin. Ei, mitä se osu muhun mukaan? Miksi se käytä sitä ultia? No niin, nyt se vasta käytti. Mä saatiin ihan lekuun täältä näin. Pitää koittaa poweruppailla tota Dittoa, koska mä oon saanut nyt 2
dittoa lisää, eli mä pystyisin, mun 7 candyä, mä pystyisin ihan hyvin nyt sitten poweruppailemaan sitä. Ja pitäisikö mun keskittyä vaikka tähän Vaporonin hakkaamiseen, että mä päästäisin joskus poiskin täältä. Noi, easy bin. Ei tainnut oikein tehdä mitään damakee. Ja nyt sieltä tulee hydropumppia. Mitä? Se ei ollut kauhea vörtti ottaa tota, kun se kuoli saman tien. Ei vissiin kannata käyttää Vaporeonia vastaan tuolta ainakaan. Mä tosiaan valitsin tän gymin vallattavaksi sen takia, että mä saan vallattua tän autolla, että mä pääsen sitten autolla jatkaa heti matkaa, ettei tarvii kävellä johonkin salille ja sitten tulla hakea autoa ja sitten ajaa autoa tonne keskustaan, koska mä oon lähes kuvailemaan tonne keskustaan nyt, kun on tullut uudet baby-pokemonit. Mä lähden teidän kanssa availemaan munia, lähdetään katsoa, että mitä siellä tapahtuu. Jutellaan niistä uusista pokemoneista sitten siellä lisää. Mä laitan Raidonin tähän salille ja sit lähdetään. Täällä sitä nyt sit ollaan kävelemässä Pokemoneen ja kattokaa mikä sinne tuli Pokestopille. Mä tulin hakemaan tätä Pokestoppia ja mä tiedän, että tähän tulee aina 5-6 Pokemonia. Ja tämähän ne oli sitten ihan vörtti. Siellä on Pikachu, milloin jouluhattu. Ja tämähän tuli nyt sitten tuossa uuden päivityksen yhteydessä. Se on 107 CP ja Great Ball. Toi pitäisi pysyä tuolla. Ei pitäisi tulla ulos. Oli aika semmi helppo, jos se siellä pysyy. Mehän saadaan sitten meille Pikachu, milloin jouluhattu. Tämähän nyt oli sitten aivan maan mainio videon aloitus. Uusi päivitys on tullut, sen myötä on tullut vissiin 7 uutta baby-pokemonia, jos en nyt ihan väärässä oo. Mä en tiedä, kukaan ei oikein konfirmannut, että mitä sieltä on tullut. Mä oon vaan nähnyt sen. Ahaa, tää trollaa. Joo, tosiaan mulle ei muuta infoa oikeastaan vielä oo tästä muuta kuin se Niantikin Pokemon-video, missä näkyy, että on Pitsu ja Togepi sun muuta. Ja sit pitäisi olla muita generaatio 2 baby-pokemoneja. Elikkä mun laskujen mukaan 7 tai 8. Mä kattelin jonkun kuvan, niin siinä oli ainakin, että Tyrogue ei olis. Että onko se sit jonkun muun generaation Pokemoni? Mä en oo ihan varma. Mene ja tiedä, kommentoikaa tonne alas. Mutta kuitenkin uusia baby-pokemoneja ollaan tää nyt keräämässä. Piti vielä tosiaan kysyä teidän mielipidettä tästä uudesta päivityksestä. Itse olin vähän silleen, että ei blee. Sitten mä mietin, että ihan jees, että kuitenkin jotain uusia Pokemoneja on tullut, että tää peli ei ihan heti kuole. Mutta sitten mä tajusin, että hei juma, tää on kunnon rahasampo taas Niantikille. Taas tämmönen rahastuspäivitys. Elikkä nyt jengi pakotetaan taas ostaa sitten noita inkubaattoreita. Meikäläinenkin taas osti niitä muutama, että saa nähdä, että saadaanko vastinetta rahoille, että 5 € laitoin ja oli vanhoja inkubaattoreita onneksi jäljellä sitten, että täytyy toivoa, että noin 5 € nyt saatais sitten edes yksi baby-pokemoni, että tuottais tulos tää kävely. Tää päivitys varmaan vähän jakaa mielipiteet, toisien mielestä tää on ihan ok, toisien mielestä tää on huono. Kaikki on odottanut sitä generaatio 2 niin paljon, että kaikki on pettynyt tähän päivitykseen. Mä jotenkin itse arvasin, että sieltä ei niitä kaikkia generaatio 2 pokemoneja tuu kerralla. On kuitenkin sitten vähän enemmän tekemistä taas tähän pokemoniin, että jaksaa kuvailla videoakin. Tässä on tosi paljon ollut vulpiksia tässä keskustassa ja tää jälleen kerran petä. Ei kyllä näkynyt mulle tossa listassa, että se olisi vulpiksi. No niin, nyt onnistuttiin saamaan se palloa. Ei tosiaan tossa listassa näkynyt, että se olisi ollut vulpiksia, mutta tää on aina makeata mannaa, jos sitä vulpiksin saa. Mä en oo kauhean montaa villiä meinaan saanut täältä luonnosta. Yleensä aina munista tullut noi kaikki. CP:t oli kans aika räyhäkkäät, 531. Meillä on kuulkaas taas yksi tonttuhattu Pikachu tuolla. Jos se olisi vähän parempi CP kuin toi äskenen, niin olisi aika jees. Mennään etti. Siinähän meillä on Pikachu naama edes. Jos taas nyt vaikka 300 CP tai 400 tai 348, ihan ok. Ja mä heitin vielä palloa ohi siihen, ei. Jos me tossa pysyis nyt sitten, toivotaan ainakin. Ei pysynyt. Jaa. Jos sä nyt pysyisit tossa ja olisit kiltti. Mäkin oon ollut kiltti. Pysy siellä. Mitä? Ei paljon peukalolla heitellä kierrepalloa. Voin mä ehkä kokeilla tosta noin. Mutta mä saan... Oho, se lensi sinne, meni kreitille sisään. Ehkä pitäisi enemmän kokeilla peukalokierrepalloa. Jos se vaan pysyy siellä, niin mä kokeilen enemmän peukalo
kärrepalloa. No enpä kokeile. Jos se nyt pysyis tossa peukalla pallos jo, please. Ei oo kauhean iso CP, et kyllä ton nyt pitäis pysyä jo tuolla. Kaikki siniset pallot meni, ei varmaan tuu pysyä tossakaan sitten. Kiitos tästä trollista, Pikachu. Ei olisi pitänyt lähteä sun perään ikinä. Tää vaatii etusormea, kattokaa. Niin mä heitän kierrepallon tuon sitten. No ei se kyllä tossakaan pysy. Et nyt tää puffaa sitten, jos ei se pysy siinä. Ei puffannu vielä. Meillä on ehkä yksi chanssi vielä. No mitä? Nyt pysyt kreitil punaisella kierreheitto. Tää oli hyvä, tää oli hyvä. Nyt tuntuu, että se jäi sinne. Kiitti tästä. Se Pikachu trollas mua kyllä ihan kympillä. Se vei ku pässii narussa. Ei tää oo totta. Mun hyyty GoPro heti kun mä aloin taas kuvaa näitä munia. Tässä pitäisi tulla 3 munaa. Ja mä kuvaan nää teille ja sen jälkeen mä lähden sitten latailemaan tuota GoProta. Ja itteen, täällä on aika kylmä. Manki. Ihan ok. Totta kai me odotetaan, että näistä tulisi baby pokemoneja, mutta niitä ei välttämättä nyt tuu ainakaan näille ensimmäisistä. No, slowpoke. Tää on ihan ok. Näitä tarvii näitä kändejä meinaa. Nyt joku hyvä kans. 2 ihan ok pokemonia tullu. Ihan ok. Onks tää Ghastly Spawni? Meillä on tässä nyt tosi kova CP:nen Pikachu, mikä onnistuttiin nappaa. Ja tosiaan mä pystyisin evolvaa tästä nyt Raichun. Ja mä halusin ihan testimielessä lähteä teidän kanssa evolvaa, että tuleeko tästä Raichu, millä on tuo jouluhattu päässä vai lähteekö se hattu sitten pois. Ja kohtahan se selvii meille. Täytyy toivoa, että tästä tulisi mun paras Raichu sitten samalla. Että tää taitaa olla mun toinen tai kolmas Raichu, mikä mä oon ikinä saanut. Sillä jäi se hattu. Tää oli tosi hyvä. Meinaa ei varmaan kauhean moni tuolta saappaa, jos pääsee nyt nappailemaan sitten paljon Pikachuja. Tästä tuli tosi makea. No niin, nyt mulla on sitten kokoelmissa Raichu, milloin hattu, ja Pikachu, milloin hattu. Nyt päätti munatkin lähteä sitten kuoriutumaan. Mulla tulee nyt 5 munaa. Tähän loppuu sitten tää jakso. Mä toivon, että tää jakso loppuisi hyvin Baby Pokemoniin, joka saatas ees 1 näistä 5 munasta. Ja mulla on uusia munia täällä inventorus, että oo, Crowlit! Tää oli tosi hyvä, me saadaan muuten Arcanine sitten tässä jaksossa, että peukaloo sille. Toi oli tosi hyvä, tosi hyvä. Seuraava, nyt jotain yhtä hyvää. Jotain yhtä hyvää. Mä oon yhtä hymyä sit tänään, koska kaikkea hyvää on tullut. Tää ei ollut kyllä hyvä. Se ei ollut hyvä. Mut kyllä sä et saa huonoakin tulla, jos jotain hyvää vielä tulee lisää. Niin huonoa saa kans tulla. Ihan ok. Oisin voinut ottaa joku muunkin, mutta kändejä alkaa olla aika hyvin, että jos saatais uusi Nidokingi joskus sitten vielä evolvaatuu. Onks tää jo 4. Vielä on tän jälkeen 1 ja mulla on vielä toivo. On suuri Nidorina. Tää on viimeinen. Jos nyt tulee jotain makeata mannaa, niin mä lähden juoksemaan tonne noin ja editoimaan tän videopurkkiin. Toinen manki. No, saatiin ihan ok Pokemonee. Tässä on nyt mun paras Growlithe ja mä rukoilen ja toivon Pokemon jumalilta, että mä saan nyt Arcaninen hyvillä iskuilla, koska se mun viime kerta oli varmaan yksi huonoimmista Arcanineista, minkä voi saada huonoilla iskuilla. Jos taas nyt vähän paremmat iskut ja parempi CPkin, niin se olisi oikeasti makeeta. 2 tonninen, niin sit voi jo kiljuu. 1806 ja... Voiko näin huonoa tuuria olla? Firefang ja Bulldoze. Just my luck. Tää video oli tässä. Meikäläinen lähtee editoimaan tätä. Katsellaan sitten seuraavan videon parissa, kun metsästetään lisää noita baby pokemoneja.